Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä ja hyvää iltaa. Pääsiäispyhät sekoitti sen verran noita omia aikatauluja päässäkin, että ei sitten eilen ollut täysin sellainen fiilis, että olisi pitänyt jaksaa tai voida jaksaa tehdä uutta videomateriaalia, joten tehdään se tänään tiistai alkuillasta ja julkaistaan teille tiistai myöhäisemmässä illassa sitten. Pääsiäisen myötä tuli 4 vapaata ja sydämessäni tuntuu pisto, koska ne menivät kuin itsestään ohi ja niiden aikana ei hirveästi tullut tehtyä. Pari hilpeää tarinaa kuitenkin tarttui mukaan. No toinen ei ole hauska, mutta mukava sydäntä lämmittävä kokemus. Toinen on sellainen, että en nyt sanoisi, että olen kerskunut koskaan aiheesta, mutta vaikka mä olen ollut tässä nyt isänä toiselle lapselleni jo yli 4 vuotta, niin kertaakaan ei ole hänen elinaikanaan tapahtunut sitä, että olisi tapahtunut minkäännäköistä puklaamista, ryynäämistä, eli oksentamista. Viimeksi torstaina, ennen kuin pääsiäisvapaat alkoi, juttelin työkaverin kanssa siitä, että minulla ei ole koskaan ollut oksennustautia eikä ole ollut mun lapsillakaan. Ja koputtelin sinne pöytään sitten samalla toivoen, että tämä toisi hyvää onnea, että tämä hyvä tuuri jatkuisi myöskin. No, perjantaina oli sitten meidän nyt jo perinteeksi muodostunut pääsiäismunajahti tässä kotikonnuilla. Ja olin illalla piirtänyt kartan, jonka sitten pääsiäispupu oli muka jättänyt tuonne postilaatikkoon. Ja sitten sen avustuksella lähdettiin sitten lapsen kanssa metsästämään pääsiäismunia. Ja niitä löytyykin mukavasti 5 kappaletta, jokainen toista isompi. Illalla luonnollisesti oli lupa syödä niistä pari. Ja se syöminen aloitettiin keskikokoisella munalla. Ja sen jälkeen oli vuoro sellainen mega iso kinderi. Totta kai aina sitä kelaa sille, että jaksatko sen oikeasti syödä tuota, ja tyttö oikeasti osoitti vähän merkkejä, että vähän ei oikein jaksakaan, ja siitä isommasta kinderistä sitten joutuikin vähän avittamaan sen syömisen kanssa. Mutta ei siinä mitään, sen lisäksi meni muutakin ruokaa, joten oltiin sillä, että joo, meillä on tyttö semmoinen pikkuinen herkkujen perää oleva, joten menköön näin. No, sitten perjantai-yönä tapahtui se, mitä ei ole koskaan 4 vuoden aikana ennen tapahtunut, ja se oli, että lapsi oksensi. Heräsin siihen, kun kitinää kuuluu sängystä, menen paikalle, ja tyttö siellä sanoi, että multa tuli oksennus, tai näin mä ainakin luulen, koska olin täydessä unessa. Nappasin tytön syliini, vein sen kylpyhuoneeseen pesulle. Siinä sitten niin kuin tuli sellainen hetki, koska mä en ole 4 vuoden aikana, mä oon isänä nähnyt monenlaista tilannetta ja monenlaisia eritteitä, pessyt kyllä pois ja puhdistaakseni paikkoja, mutta tämä oksennusjuttu oli täysin uusi tapahtuma tässä perheessä, joten 2 aikaan yöllä sitten pompattiin sitten koko perhe ylös, koska eipä siinä pikkuinenkaan voinut olla hereillä, kun äiti rupeaa lakanoita vaihtamaan ja siellä puunaillaan. Hauskaa oli tosiaan se, että niin kuin olin ollut eksynyt tässä asiassa, niin olin siellä vessassa pesulla sen lapsen kanssa ja mä niin kuin yritin selittää lapselle sille, että iskä ei nyt tiedä yhtään, mitä tehdä sun kanssa. Se huvitti mua näin jälkeenpäin aika paljon. Lapsi itsekin oli hyvin hämillä, että mitä tämä on. Ei ollut paniikissa eikä mitään erittäin reipas tapaus, mutta itse olin silleen pyörin melkein ympyrää, kun en tiedä, mitä pitää seuraavaksi tehdä. No, se olisi ollut hyvä tarina päättää tähän, kun oli ruskea suklaamömmöinen oksinut tullut sitten pitkin sänkyä ja lempi yöleluakin. Mutta mentiin sitten siihen isän ja äidin sängylle vähän huilaamaan ja odottamaan, että toinen pikkunen saadaan takaisin nukkumaan. Ja istuttiin siinä jonkin aikaa ja sitten rupesin kyselemään lapselta, että onko nyt hyvä olo, että ei hän ole paha olo. Ja hän sanoi, että on hyvä olo. Sanoin, että no mentäisikö sitten takaisin sänkyyn nukkumaan nyt? Ja hän sanoi, että joo. Ja sitten kävi niin, että kun nousin sängyltä tyttö sylissä, niin juuri sen jälkeen, kun hän oli sanonut, että on hyvä olo, niin tuli oksennus numero 2, ja se oli sitten oksennus, josta minäkään en jäänyt paitsi. Mulla oli semmoinen koko hiha oksennus päällä tässä, porkkanapalasia oli riisiä, pystyin siinä erottamaan, ja myös lattia sai siitä oman osansa. Eli se oli oikein semmoinen kruunu tälle illalle, joka luojan kiitos tapahtui kuitenkin tolleen niin kuin pyhäpäivänä, että ei kuitenkaan arki ollut, että olisi joutunut töihin nousemaan, kun on tämmöinen hektinen yö ollut siinä käynnissä. Mutta nyt on kuparne rikottu, lapsi on oksentanut, handlasi tilanteen erittäin hyvin,
Ainoa, mikä siitä jäi, on ilmeisesti nytten trauma suklaaseen kohtaan, suklaata kohtaan, koska sen jälkeen tyttö on vaan vähän maistanut suklaamunia ja ei ole kelvannut oikeastaan mikään herkku. Eli ilmeisesti joku siinä tapahtui aivoissa, että katsotaan kauan kestää ennen kuin seuraavan kerran pääsiäismunat alkaa kiinnostamaan, toivottavasti vasta ensi vuonna. Toinen merkittävä asia oli se, mitä tapahtui viikonloppuna, että me saatiin vihdoin järkätty ja mukava illanvietto kontrollerin poikien kanssa ja lähdettiin, tai toiset lähti vielä pidemmän kaavan mukaan baarikierrokselle tuossa sunnuntaina, koska maanantai oli vapaata. Siitä illasta voisi sanoa paljon hyvää ja se oli kyllä mukavaa hengata niiden poikien kanssa. Oli kyllä niitä hetkiä, että sai nauraa oikein kunnolla ja kovaan ääneen, mutta mun mielestä se on aina myös omalla tavallaan myös nautinnollista, että aikuisia ollaan, tosin minä ja Tontsa ollaan toki monia kontrollerin tyyppejä yli 10 vuotta vanhempia, kyllä siinä osataan sitten puhua vakaviakin ja se on sellainen mukava balanssi, että osataan pitää hauskaa ja osataan sitten olla myös sellaisia ehkä vähän aikuisiakin tässä vaiheessa. Ensi kerralla kuitenkin mun parannusehdotus tälle baarireissulle on se, että niin pidättäydytään yhdessä baarissa, eikä lähdetä tekemään liian isoa rundia, koska siihen menee aikaa, kun vaihdetaan paikkaa, ja loppupeleissä sillä ei ole hirveästi merkitystä, missä sitä ollaan, kun on hyvässä seurassa. Mutta se siitä tuli hyvä juttu, koska oltiin sitten liikkeellä, niin käveltiin Taco Bellin ohi, ja Taco Bellhan on ollut Suomessa nytten jo jonkin aikaa, mutta mä en ole käynyt siellä kertaakaan, joten neitsyys Taco Bellista katosi sen siljän tien. Nappasin siellä vaan Pasin ja Juliuksen lailla sellaisen joku tortilla burrito pötkylän nauta täytteellä. Ja se oli ihan jees. Itse paitsi, että mun burritossa oli kyllä se liha oli tosi kuivaa ja se clashas mukavasti sen kanssa, että niitä se vihannekset oli vielä kylmiä sisältä. Tykkäsin silti, ja mä tykkäsin myös siitä, että aidosti, kun otti sen tulisen kastikkeen, niin siitä sai jopa vähän poltetta suuhun, sellaisen miellyttävän pienen poltteen, joten se oli positiivista. Sellaista harvoin saa, jos pikaruokaravintolassa menee jotain tulista ottamaan, joten Taco Bellille pisteet tulisuudesta. Se oli nastaa. Itse asiassa en kehdannut sanoa, mutta siinä vaiheessa ilta mä olin sille, että niin, miten on, mennäkö tilaamaan uudestaan, koska mulla olisi kyllä isompikin setti syödä siellä. Mutta ei, sen jälkeen olikin sitten turha enää toivoa, että mä lähtisin enää baariin, joten luovutin sitten siinä lähempänä 12 ja lähdin sitten köpöttelemään kotiopäin, kun muut jatkoivat vielä iltaa toiseen baariin. Valitettavan harvoin näitä yhteisiä iltoja on, toivottavasti saadaan mahdollisimman pikaisesti uusi ilta sovittua, koska ne on hienoja jätkiä ja mä välitän heistä jokaisesta erittäin paljon. Katsoja kysymyksiä on vuorossa seuraavaksi, jos ne ei kiinnosta, rullaa videossa eteenpäin. Ensimmäinen katsojakysymys tulee vanhalta tutulta nimimerkiltä Jeffre Akemajerilta, ja hän kertoo, että sanoo näin. Kerta vasta huomiseksi videoniin kysymys, parhaat pelinaposteltavat. Mitä ei-sotkevaa suosittelet pelisessioiden aikana syötäväksi naposteltavaksi? Mä edustan varmaankin siistimpää pelaajakuntaa, koska mä en siedä minkäänlaista höttöä tai töhnää mun sormissa, kun mä pelaan. Mä en tiedä yhtään mitään kuvottavampaa, tai tiedä itse asiassa moniakin asioita, mutta nyt tällä hetkellä tuu muita mieleen. Mä en tiedä juurikaan hirveämpää kuin peliohjain, joka on selvästi ollut sellaisen kädessä, joka ei arvosta hygieniaa. Ekstra töhnä analogin nupissa, tai etenkin siellä kontrollin ohjaimen siinä saumassa, jossa on pari plastiikkipalaa laitettu yhteen. Jos siellä näkyy liikaa töhnää, niin se on yksi hirveimmistä asioista ja vie peli-ilon erittäin suuresti. Kuitenkin minä olen melkoinen möhömaha sekä herkkuperse myöskin, joten on kyllä niitä kertoja, että on pitänyt jotain herkutella siinä samalla, kun sitten pelailee. Suurin ongelma näissä naksuissa tai sellaisissa yleensä on toki se, että ne värjäävät ja tahmaavat sormet erittäin hyvin, jolloin ratkaisuna on se, että hierotaan sormet ensin farkkuihin ja sitten otetaan kontrollerista takaisin kiinni. Mutta myös niiden huono vaikutus on se, että jos se on liian rouskuvaa, niin sulla menee usein pelidialogista tai vähintään peliäänet aika lailla sivusuun.
Parhaat pelinaposteltavat on kuitenkin ihan mielenkiintoinen kysymys, joten tätä sopii miettiä hetken aikaa. Juustosnäksit saman tien pois. Popcornit menee, jos ne on lievästi suolattuja ja ne ei ole niin suolaisia tai rasvaisia, että ne värjäisi tai tuhmuttaisi ohjaimen ihan liikaa. Sipsit suoraan pois ikkunasta, niitä ei voi syödä sen aikana. Jos syö karkkeja, Amerikan pastilli on aika hyvä, koska siinä on hyvä semmoinen kerros kaiken suklaan päällä, ja ne ei sormia mun mielestä liikaa sotke, eikä aiheuta sellaista tahmaa, ellei sitten ole joku juntti, joka nuolee sormi joka välissä, jonka takia sitten se sokerikuorute siinä sitten tarttuisi lisää ja lisää sun sormiin. Eli joo, se on hankala paikka, mutta suolaisemmat snacksit on hankalia, mutta makeisosastolta löytyy joku hyvä kuorutettu mässy, niin sellaisia sitten. Joku kova helmakarkki. Turkin pippureskin sitä salmikkeohjetta päälle ei se ole hyvä juttu. Eli ainoa oikea naposteltava pelatessa on Amerikan pastilli. Ranskan pastilli menee, jos tykkää huonommasta karkista. Anderx kysyy sitten ajankohtaisempaa kysymystä, kun hän kirjoittaa, että mitä odotuksia 2 viikon päästä, helvetti, julkaistavaa God of Waria kohtaan? Tuleeko hommattua heti julkaisussa? Itse olen hyvin skeptinen uudistettua taistelua, joten laastavassa vaikutteista tarinan kerrontaa kohtaan. Anderxille sellaisia terveisiä tässä kysymyksessä, että niin, hyvinkin samoilla fiiliksillä olen pelin suhteen. Odotukset sitä kohtaan on hyvin alhaiset. Tässä vaiheessa tuntuu, että jos mä sen nappaisin suoraan julkaisussa, niin mun pitäisi olla joku hirveä joukkopaino tuossa ympärillä, että mun pitäisi vaikuttaa tai päästä pelaamaan ja kommentoimaan sitä livenä. Ja sellainen tilanne ei ole todellakaan tällä hetkellä mun elämässä. Mä en tosiaan ole tosiaankaan innoissani uudesta God of Warista, ja mulla on omat epäilykseni myös siitä uudesta pelitavasta. En sano sitä, etteikö se voi olla hyvä peli, mutta että niin, se on kuitenkin niin kaukana siitä God of Warista, mitä mä olen pelannut ja mitä mä olen rakastanut niin syvästi, niin mun on vieläkin hyvin vaikea lähteä innostumaan tästä uudesta jutusta. Justin toi, että niin, toki God of War, niin sanotusta entisessä God of War mäyhäpeleissä oli myös hyvä tarina, ja se oli harvinaista, että niin tuollaisessa mäyhäpelissä oli tarina, joka jaksoi kiinnostaakin jonkin verran. Nyt kuitenkin, kun toki tässäkin pelissä varmasti nähdään hurmeista meininkiä ja kirves silpoo mukavasti varmasti kylkistä palasia, niin mä en tiedä, minkä takia mua ärsyttää se lapsen mukaan ottaminen. Ja se ei mitenkään liity siihen, että minä olen itsekin isä, en halua, että lapsille käy huonosti. Ei, mä en vaan tykkää, niin kuin elokuvissakin, jos ottaa lapsen mukaan, niin aina menee jotakin huonosti, ja se ei vaan ole samaa latausta siinä. Mä en tosiaan niin kuin God of Warin uutta tulemista odota, mutta kun se tulee, niin kyllä mä toki seuraan, että minkälaisia arvioita saa, kuuntelen tuttaviani mielipiteitä sitä pelistä, ja sitten jostain vaiheessa mahdollisesti tulen sen hankkimaan ja pelaamaan. Mutta onhan tässä näitä pelejä muutenkin pelattavana ihan hirveästi, joten mulla todellakaan, niin kun mä katson muutenkin niin kun tämän vuoden pelikattausta, mitä se on, niin Far Cry Femma, josta kohta lisää pelikuulumisissa, on videopeli, jota mä odotin. Mutta sen lisäksi tänä vuonna ehkä Runner 3 Nintendo Switchillä on semmoinen, mitä mä odotan seuraavaksi. Ja sitten joku Donkey Kong Tropical Freeze, joka on siis uudet peli, jonka mä oon aiemmin pelannut. Mutta kaikki nämä uudet nimikkeet, Spider-Manit, Red Dead Redemption 2, nämä on pelejä, jotka mussa ei tällä hetkellä aiheuta mitään intoa. Ja kun mä en ole myöskään sellainen jätkä, joka etsii kaiken mahdollisen materiaalia, seuraa production diarya, että miten peli etenee ja mitä sellaista, niin mun on erittäin vaikea innostua. Ei riitä ainoastaan se, että niin mä tunnen franchisea, että mä olen sillä, että niin, oh yes, nyt tulee uusi peli siihen. Se ei riitä. Niitä tapauksia on, kuten just Far Cry Femma. Mutta Spider-Man ei kiinnosta. Red Dead Redemption ei oikeastaan kiinnosta, mutta mä aion silti varmaan sen ennakko, jos ei nyt ennakkovaraa, koska
oli ihan passeli alennuskampanja, että saisi tosi halvalla, jos vie yhden pelin sinne, niin voisin sitten sen parikymppiä maksaa. Mä en ole niin Red Dead Redemption-fani, että mä olisin tosi innoissani sitä pelistä. Mutta tosiaan, niin kuin, että niin mulle tällaiselle tavalliselle tai nyt entistä vieraantuneemmalle jätkälle peliympäristöstä, niin tämä vuosi vaikuttaa tässä vaiheessa aika tylsähköltä. Toivottavasti E3:lla tulee jotain julkistuksia, jotka saisi mut innostumaan, mutta just niin kuin se Vampyr-peli, joka tulee kanssa, jonka kontrollerin Heinon Markus mulle kauppasi puheella, niin sekin fiilis siitä pelistä laski, kun mä katoin, menin sitten katsomaan materiaalia siitä pelistä. Se oli vaan silleen, että niin, aha, no tää näyttää tällaiset pelit, mä oon pelannut lukuisia, mutta siinä on vaan toi Vampyr-juttu messissä. Eli tässä vaiheessa on hyvä olo pelata backlogia mahdollisesti sitten Far Cry 5 jälkeen, mutta God of War tosiaan niin kuin menee sinne jonnekin kauemmas, eikä mulla ole mitään kiirettä omistaa sitä, eikä mulla ole mitään kiirettä hankkeesta todellakaan julkaisussa. Ei ole vakuuttanut nämä pienet pätkät, mitä olen siitä nähnyt, ja viimeisimpiä pätkiä en ole nähnyt, enkä aio katsoakaan. Pelikuulumisissa pari peliä on kierrossa pelikuulumisen aikaan. Kirby Star Allies, vaikka saapuikin viime viikolla täysin tuusan nuuskalla, niin itse pelikasetti oli kunnossa, olen päässyt sitä peliä pelaamaan, ja puhutaan hetken aikaa ensin Kirby Star Alliesista. Kirby Star Allies on videopeli, joka on Kirby-peli hyvässä ja pahassa. Se on ainoa sen positiivinen asia mun kirjassa, että niin se on komeata katsottavaa, se on todella kaunista katsottavaa, mukava katsoa videopeli, joka on noin värikäs ja noin yksityiskohtainen kaikessa toiminnassaan. Siellä on tosi kiva bongata kaikkia liikkeitä ja kaikkia pieniä ovelia juttuja, mitä siellä tapahtuu aina kentällä. Kuitenkin siihen loppuu mun positiiviset mietteet kyseisestä pelistä. Se ei tarkoita, että peli on huono, se tarkoittaa vaan sitä, että minun maailmani on ylisaturoitu Kirbyllä. Eli se mua aina vähän ärsyttää, että niin Super Mario, kun tulee uusi peli, niin Nintendo kritisoijat sanoivat, että niin mikä yllätys, taas tulee uusi Mario-peli, että tekisi jotain uutta. Kukaan ei koskaan sano, että niin mikä yllätys, taas tulee uusi Kirby-peli, tekisi jotain uutta. Ja siis Kirby-pelejähän on kai tehty niin kuin tällaisia main game-sarjalaisia Kirby-peliä tehty yli 20, kun taas Mariota on tehty about 18. Eli perästä tullaan vielä Kirbyä. Ja Kirby on tosiaan niin kuin jumiutunut siihen omaan kaavaansa niin pahasti, että niin se ei ole pystynyt uudistamaan itseään sillä tavalla, että mä jaksaisin sitä innostua. Kirby Star Allies ei ole myöskään siihen pystynyt. Mä en pelaa co-op-peleinä, co-opina, ja tähän peli on suunniteltu co-op-pelattavaksi jopa neljän pelaajan kesken. Peli kuitenkin pystyy pelaamaan iloisesti yksin ja jopa liian iloisesti yksin, koska haastavuutta siinä ei juurikaan ole, ja jos kuolee, kuten mä oon pari kertaa tehnyt, niin se johtuu ihan sun omasta pienestä näppäinvirheestä tai väärin ajoitetusta hypystä. Myös eräs pomotappelu oli sellainen, että niin mä en kiinnittänyt huomiota, vaan roimin tota hyökkäysnappia, ja yritin sillä pärjätä, mutta siinä pitikin ihan pikkasen vaan katsoa, että, niin, että siinä pärjäisi. Yleensä sun joukkotoverit hoitaa sen. Kuten sanoin, peli on tosi kaunista katsottavaa, mutta se on myös paikoitellen jopa liiankin hektistä katsottavaa. Ei ole harvinaista, että mulla katoaa täysin oma pelaamani hahmo siellä kartalta. Ja mä luulin, että mä katson koko ajan tohon kohtaan nyt tää pelaan sitä peliä. Sitten mä katsoin, että ai, mun Kirby onkin tuolla ruudun toisessa laidassa. Miten se on sinne joutunut? Mulla ei ole mitään hajua. Se on vähän turhauttavaa, mutta ei sekään niin kuin tee sitä pelistä mulle sitä, että niin minkä takia se ei ole mun juttu. Se suurin juttu, mikä mulla on Kirby-peleissä, mikä ei ole, mikä niin kuin vaikuttaa mun tykkäämistä niistä, on se, että niin, se ei vaan onnistu peli vaikeudeltaan olemaan siinä pienessä lokosessa, että niin mä tykkäisin siitä. Mä en tykkää liian vaikeista peleistä. Mä en tykkää liian helpoista peleistä, pitää olla siinä välissä, ja Kirby auttamattomasti menee sinne liian helppoihin peleihin. Ne on krapulatasoloikkia. Mä tykkään tasoloikista, mutta mä tykkään tasoloikista kuitenkin hieman silleen, että ne tarjoaisi jotain enemmän. Kirby liikuttavuudeltaan on semmoinen, että niin se ei joudu vaaraa juuri koskaan, koska vaikka niin kuin missaa hypyn, niin se pystyt aukkaamaan ilmaa sisäisesti kelloa vaikka pois samantien sitä kuilusta. Ja tää toki on ihan fakta, että niin Kirby on tehty nuoremmalle peliporukalle, joka mahdollisesti saakin tästä pelistä enemmän irti, mutta mun kohdalla Kirby Star Allies
on niin nähty aina, että niin mä en pysty pelaamaan sitä kuin pari kolme sellaista ala-leveliä ennen kuin muuta sellainen fiilis, että mä oon nähnyt tämän kokonaan. Ja seuraava kerta taas pari lisää. Eli peli ei mennyt vielä läpi, mutta kovaa vauhtia se kyllä tullaan läpäistyksi menemään, koska en jätä sitä kesken, koska se olen minä, uusi minä vuonna 2018. Kuitenkin siis edelleen Kirby, törkeän kauniin näköinen peli, mutta jos olet pelannut muita Kirby-pelejä, niin sä oot oikeastaan nähnyt tämän pelin jo, ja sen takia se on vähän heikohko nimikä ainakin mun mielestä, etenkin jos etsii jotain niin kuin haastavampaa menoa. Far Cry 5 on tietysti videopeli, josta kaikki puhuu, josta kaikki tekee videota nettiin, ja Far Cry 5 mullakin on jotain sanottavaa. Ei toki ihan hirveästi tässä vaiheessa. Mä olen pelannut yllättäen vähän tässä pääsiäisvapaalla, mulla ei ollut vaan fiilis pelata, mä halusin tehdä jotain muuta, ja ei ollut aikaa, ja se ensi kosketus, kun mä sain Far Cry femmaan, niin oli puhtaasti se, että niin, no niin, mähän tunnistan tämän pelin. Tämähän on Far Cry-peli. Se ei ole huono asia ollenkaan. Mä halusin Far Cry-peliä, mä sain sellaisen. Mutta tässä on muutamia pikkujuttuja, jotka saa mut vieroksumaan Far Cry femmaa. Ensiksi on se, että niin, toki tähän peliin on parannettu sitä co-op-mahdollisuutta. Ja olihan Far Cry 4:ssäkin co-op-mahdollisuus, mutta se olikaan silleen, että niin kampanja ei pystynyt yksin pelaamaan, vaan se oli vain tietty niin kuin tehtävä, jota pystyi silloin tällöin pelaamaan, eikä se edistänyt kampanjaa. Tämä on toki niin kuin tehty silleen, että niin tässä pystyy pelaamaan koko kampanjaa läpi kaverin kanssa. Ja just niitä työkaveri olikin silleen, että ne on pelannut Far Cry femmaa co-oppina, ja se on hauskinta, mitä se on pelannut vähän aikaan koskaan millään. Eikä se pystyisi kuvittelemaankaan, että ei pelaisi sitä co-oppina. Ja mulla on vähän sellainen fiilis, että co-op-juttuu tosi paljon tässä tungetaan naamaan. Eli ihan siitä lähtien, niin kuin just, että niin jokainen helvetin ajoneuvo on suunniteltu silleen, että niin siinä on useita paikkoja. Ja tuntuu aina, kun mä yritän hyppää auton kyytiin, niin mä menen justin sillä paikalla, mikä on tarkoitettu sun co-op-kaverille. Ja se on pieni asia, mutta että, niin se vaan hieroo mun naamaa sitä, että niin, hei, ota kaveria pelata peliä, ota kaveria pelata peliä. Hei, sä aloitit pelin. Merkkaappa itse silleen, että niin sun kaverit voi hyppää sun peliin mukaan. Nope, en tehdä silleen, mä pelaan ihan yksin. Toinen on se, että niin, tämä on toki ehkä totta kai tässä vaiheessa Far Cry-peli, joka on kaikkein eniten Far Cry-peli, eli tässä on tosi paljon tekemistä. Ja tämmöinen tekemisen määrä on hengästyttävää välillä, ja se voi olla myös turhauttavaa. Muistan silloin, kun Witcher 3 rupesi pelaamaan, niin siinähän oli ihan pyörällä päästä, kun koko kartta oli täynnä sidequestia, ja tuli semmoinen fiilis, että ei pysty ikinä pelaamaan mitään näin paljon. Mutta sieltä sitten kuoriutui hyvä peli alta. Far Cry Femmassa mulla toistaiseksi on ollut se, että niin, mä en ole päässyt siinä pelissä oikeastaan niin kuin etenemään pätkääkään, koska mulla painaa takaraivossa se ajatus, että mä pelasin Far Cry 4 kuitenkin silleen, että mä tein tai keräsin kaiken mahdollisen ja räjäytin kaiken mahdollisen, mitä ikinä olikaan. Ja mä en oikeasti pääse niin kuin varmaan autolla kuin 50 metriä ennen kuin mä näen taas jotain, mihin mun pitää mennä. Ja taas keskeytyy se mun pelin eteneminen. Siis mä en ole päässyt mihinkään tässä pelissä, koska mä en vaan osaa olla lopettamatta pääpeliä. Ja mun pitää nyt itteni kanssa tässä vielä jonkin aikaa elää tämän ongelmani kanssa ja tehdä sopia itteni kanssa sellainen reunaehdot, että niin mä pelaan sitä peliä tehtävän, en katso yhtään sivulla, vaan menen sinne yhteen päätehtävään, pelaan sen ja sitten mä annan itselleni vasta luvan vähän sitten taas samalla siinä ympäriinsä. Tuossa ei ole mitään järkeä siinä, että menet vaan siksakkia maantien kartalla, kun aina tulee vastaan vihollisia. Sun ei tarvii hypätä sieltä autosta aina pois, ruveta lahtaamaan kaikkia, vaikka sä näetkin vihollisia, sä voit painaa myös eteenpäin, ne ei saa sua todennäköisesti kiinni siinä ollenkaan. Joten se on kurinalaista pelaamista. Sen lisäksi myös, mä en jälleen kerran, mä en tiedä mistä se tuli, mutta tuli taas se niinku pelipelko, kun tuli näitä, totta kai nyt siellä on niitä vapautettavia juttuja, näitä leiripaikkoja, ja kun semmoisia tulee, niin mulla tulee aina kylmä hiki päälle silleen, että niin mitä helvettiä, mä en ikinä tule selviämään tästä, mä kuolen saman tien suutu ja hakkaan tämän pelin tuusan nuuskaksi, koska mä olen surkea tähtäämään ja surkea ampumaan, ja tämä peli on mua parempi. Far Cry Femmassa onneksi on
vaikeustaso sellainen, että niin se ei ole hirveän pelattu, vaan pelaan normaalilla sitä, ja se on hyvin anteeksi antavainen, kyllä siellä pärjää ihan niin kuin paniikissa juoksemalla kartallakin, ennen kuin löytää sitten oikean tatsin. Mielestäni mä Far Cry 4 loppuvaiheessa jopa osasin tähdätäkin jonkin verran, mutta että niin, aika yllättävän paljon mä oon kuitenkin unohtanut myös sitä, mitä pystyy kaikkia tekemään. Eli just niin tämä, että se on sun hiekkalaatikko ja sä pystyt tekemään siellä niin monia juttuja. Ja jos niin, että niin, ai niin, oi, tuolla oli eläin, olisi ollut häkissä, mä olisin voinut ampua kaukaa ja vapauttaa se eläimen, että se olisi tappanut ne kaikki tyypit. Ja onhan se on itse asiassa, näin kun mä puhun siitä tälleen, niin se kuulostaa hauskalta, mutta nyt näitä parina ekana pelikertana mä oon vaan potkinut tänne persisen, kun mä oon niin tyhmä, kun mä en tätä tajunnut. Mutta tosiaan näin ääneen sanottuna se kuulostaa hauskalta, ja just taas vähän värähti viisari sen verran ylöspäin, että tuntuu kivalta ajatukset, että toivottavasti ehdin tänään vielä pelaamaan lisää, koska hyvä peli sitä varmasti kuoriutuu. Sen verran vielä, että niin näistä pääpahiksista, kolmasessa loistava pääpahis, nelosessa, vitosessa ajatuksena pääpahis on ehkä paras ja tunteita herättävin, mutta mä en oikein usko tähän pääpahikseen tässä vaiheessa. Mun mielestä mun ajatus hullusta uskontoisestä ei ole tuommoinen hipster-partanen päänutturalla oleva jätkä. Se ei oikein niin kuin sovi siihen mun mielestä. Ja niin kuin se vähän rikkoo ihan snadisti mulla tunnelmaa, mutta nämä on pieniä vikoja. Ja mä tiedän, että Far Cry Femma tuskin tulee olemaan mikään 9 tai 10 peli. Mä oon iloinen, jos se olisi vaan 7 peli. Ja se riittäisi mulle. Ja toivottavasti se tulee olemaankin 7 peli mulle. Ja sit mä oon tyytyväinen. Ja mä voin miettiä, mitä muuta mä voin pelata. Lyhyt mainita vielä tähän väliin, jos ette itsekin olette unohtanut. Mä en edes muista, jos me ollaan videolla puhunut aiemmin siitä, että niin, koska minikonsolithan on tosi suosittuja, ja on NES-miniä, ja Taifaraja on Super Nintendo miniä, ja ties mikä sieltä on tulossa seuraavaksi Nintendolta, niin tänään vasta niin kun muistin, että niin, ai niin, että niin Commodore 64 minikin oli julkistettu tuossa jonkin aikaa sitten, ja tänään sitten rupesin netistä bongoamaan myös sitä sitten arvioita. Ja arviothan on ollut sellaisia juttusia. Ja Commodore 64 totta kai vanhalle parralle on merkityksellinen konsoli, tietokone anteeksi, mutta sille pelit olivat niin moninaisia, että olisi erittäin harvinaista, että ne saisi mitenkään kaikki ne pelit, mistä mä välitin, olisi saatu samalle minikonsolille. Niin tosiaan katsoin näitä reviewtä tänään tästä laitteesta, ja se pelivalikoima on tosiaan sellainen, että mä oon silleen, että niin, no ei. Mutta kun niissä reviewissa kuulee sen musiikin, niin se musiikki on se, mikä saa mut heti ostopäätöstä miettimään. Se chiptune, mitä se Commodore 64, miltä ne musiikit kuulostaa, se on jotain niin upeeta. Ja se vie mut kaikkein parhaimpiin peliaikoihin, mitä mulla on ikinä ollut. Mikään muu pelimusiikki, mukaan lukien ne kuuluisimmat 8-bittiset Nintendo-musiikit, ei saa samanlaista fiilistä mun pöksyissä kuin Commodore 64:n persoonallisen kuuloinen soundchip-musiikki, mihin se pystyy. Siinä on jotain alkukantaista, mikä herättää musta tunteita, kun mä kuulen niitä musiikkeja. Kuitenkin C64 Mini, sen arviot on ollut vähän sellaisia ja sen hinta on tällä hetkellä yli 100, joten kyllä se saa hinnan alennusta odottaa ennen kuin se tarttuu niin kuin kauppakassiin. Puoleen hintaan, kun se ehkä tippuu 50, sitten se on mahdollinen sijoitus. Mutta just niin, että niin, kun nyt analysoi sille vähän niitä odotuksia, että niin luonnollisesti NES Mini ja SNES Classic Mini konsolit myy sen verran hyvin, koska pelit, jotka niissä on ainoasti hyviä, mutta ne on myös haluttuja ja arvokkaita. Commodore 64 mini ei pysty myymään itseään sillä, että ne pelit on haluttuja, koska erittäin harva Commodore 64 peli on haluttu, eikä ne ole arvokkaita alkuunkaan. Joten tuntuu, että jos sä ostaisit 100 eurolla niin Commodore 64 mini, saat 60, oliko se 60 peliä, mitä se oli, peliä, joista kukaan ei ole ikinä kuullutkaan, niin ei siinä ole samanlaista fiilistä pelata sellaisia pelejä, kuin sitten pelaisi Mini SNESillä Secret of Manaa tai jotain muuta peliä, jotka on arvokkaita pelejä, jotka haluaa kokea sen takia, että niillä on hyvä maine
ja hyvä valuutta kurssi. Mutta C64 Ministä, jos mä sen hankin, niin luonnollisesti mä puhun siitä jatkossa. Sitten vielä illan pääaiheeseen, eli PSVR, eli PlayStationin virtuaalikypärä, on jälleen kerran kokenut hinnan alennuksen. Uusi hinta on 299,95 €, ja sillä hinnalla saa kotiin suuren määrän pettymystä, koska 2 vuoden jälkeen on selvää, että virtuaalikypärät eivät tule yleistymään vielä tällä konsolisukupolvella, ja muutenkin ne ovat tehneet kuolemaa syntymästään lähtien. Se siitä, minä rakastan teitä, nähdään ensi viikolla.